Green and Smart tarkoittaa Technicumilla sitä, että me tuodaan asiakkaille heidän arvojen mukaisia vaihtoehtoja, eli ympäristöystävällisiä tuotteita, joissa on myös älyä takana. Eli tullaan asiakkaan näkökulmasta kustannussäästöihin, tuottavuuteen, mutta ennen kaikkea annetaan asiakkaille mahdollisuus tehdä valintoja, mitkä peilautuu heidän arvoihin. Tässä tuotteessa esimerkiksi on käytetty 15% kierrätysmateriaaleja. Se on loistava startti. Tämä on se, mitä me tullaan tekemään. Tämä ei ole vaihtoehto muiden joukossa, vaan tämä on se vaihtoehto. Ja tämä on meidän juttu tästä eteenpäin. Esimerkiksi näissä materiaalisiirtoletkuissa Technicum on referenssipiste kaivosteollisuudessa, mihin tyypillisesti verrataan. Me halutaan tuottaa semmoista laatua, mikä ylittää asiakkaan odotukset. Tässä on kyseessä nyt letku, missä sisäpinnassa on keraamia. Ja täällä letkun sisällä on anturi, joka mittaa sitä, että kuinka paljon se letku on kulunut. Ja näitä antureita voi pitää eri tasoissa. Ja se kertoo koko ajan käyttäjälle sitä, että mikä tämän letkun elinikä on. Sitä kautta tuote pystytään käyttämään loppuun, pystytään suunnittelemaan seisakiajankohdat, toisin kuin tähän asti on jouduttu reagoimaan jo mahdollisesti aiheutuneisiin vaurioihin. Ja se on ehkä se suurin arvo, mitä me pystytään tällä tuottaa. Investointi maksaa takaisin pelkästään jo siinä vaiheessa, että ei tule yllättäviä stoppeja. Kun ostetaan laadukas letku, niin sen elinikä on jo lähtökohtaisesti pidempi. Ja sitten jos siinä käytetään piirteitä, kuten tässä, että täällä on keraaminen sisäpinta, niin me voidaan tarjota 3-10 kertaa pidempi elinikä sille letkulle. Ja tämä on myöskin iso ympäristönäkökulma. Technicum on ensimmäinen toimija alalla, joka valmisti keraamiletkun. Nyt me ollaan viemässä tätä samaa tuoteperhettä seuraavalle tasolle, tarjoamalla asiakkaalle myös tätä ympäristönäkökulmaa entistä enemmän. Siinä me ollaan alkuvaiheessa, mutta sanoisin, että ihan kärkipäässä toimialalla. Seuraava steppi on tuoda tämä tuottavuusnäkökulma, kustannussäästönäkökulma tämän ympäristönäkökulman lisäksi. Tuotteet pystytään käyttämään niiden elinkaaren loppuun saakka. Se on osa laatua.